Taas se aika vuodesta, kun mieleni täytyy muistoista. Nuoruudesta, kun kaikki oli paremmin. Oli joulukuusi ja lunta pihmaassa. Joulupukkikin tuli käymään, mukanaan missä on se kivinen lahja. Mutta ovatko ne nostettu? Syvällä alitajuissani tiedän totuuden. Ei. Kaikki vain mielin luomaa harhaa. Todellisuus oli paljon synkempi. Joulukuusi olikin pelkkä risu, jolla isä piiskasi minua. Lumi oli vain lattialle pudonnut pussi kokaiini. Mutta äitini suojeli paremmin kuin omaa lastaan. Joulupukin parmalta paljastuikin huumedilleri sitään, jolle perheemme oli aivan järjettömästi velkaa. Hänen lahjasäkkinsä olikin tyhjä jätesäkki. Hän keräsi kaikki arvoisilleen. Isä hoiperteli viinakaapille, puristaan tiukasti sitä kirottua risua. Hän ehti ottaa vain pienen hörpyn kosken korvaa ennen kuin se tänne nappasi sen hänen kourastaan ja sulloi säkkinsä. Sitten setä lähti kävelemään kohti minua. Yritin huutaa. Ei! Ei! Älä tule tänne! Mene pois! Sitten olikin vain pelkkää mustaa.